EA Sport to the game. No niin, tervetuloa tänne EA-korttiarvontaan. Meillä on siellä 79 ja 78 peissi, eli ihan niinku ok. Shotti on 52, puolustaminen 76 ja fysiikka 71. Ja kyllä mä nyt tiedän, kuka tää on. Tää on Natalia Kuikka Kemistä. Natalia Kuikka! Kuka muu muka? No niin, tässä on 80 overalli. Tää on kyllä niinku ihan hyvä kortti. Arvaan, että tää on joku meidän puolustaja, koska tää defense on 80 ja physical 78. Hei, 76. Onko tää Emman vai Emma Koivisto vai Natalia Kuikan kortti? Jos tää olisi ihan tosissaan ja tää olisi Natun kortti, niin tää shotti olisi kyllä vähän kovempi. Mut mä en niinku tiedä, kuinka tarkkaan nää näitä oikeesti ottanut. Passing 69, triple. No mä arvaan, että tää on Natun kortti. Tää onkin Emman kortti. Okei. Okay. Ihan uskottava Emman kortti. Mä en oikeesti, siis mulla ei ole mitään ajua. Mä en muista. Are på svenska? Är det på svenska? Eli sit se on joku ruottalainen. Snap. Skott. Passning. Triple. Försvar. Och fysiikka. På finska. Hei, nyt mä tiedän. Tää on Ria Öling. Onks se Ria? Got it! Tää on pakko olla puolustajan kortti, koska tää on tää physical ja defense. Okei, tää nopeus 34, toi on ehkä vähän burning kelle tahansa, kuka tää on. Et mä en niinku tiedä, kuinka nää on laittanut näitä. Ketä se meitä olis? Mulla ei oo hirveesti enää vaihtoehtoja jäljellä, niin mä luulen, että tää on Ellin kortti. Mä en ehkä ihan oo samaa mieltä näistä numeroista tässäkään. Että kyllä mä laittaisin Ellille ehkä vähän kovemman shotin ja kovemman peissiin ja muutenkin, mut katsotaan. Se on Elli Pikkujämsää.